Sami Hintsanen tässä hei. Esittelen, mitä Taussin lastenosasto kuudella tapahtuu. Taussin lastenosasto kuudella hoidetaan alle 16-vuotiaita lapsia ja nuoria, jotka sairastavat veri- ja syöpäsairauksia. Lisäksi osastolla vastataan diabetekseen sairastuneiden lasten ja nuorten insuliinihoidon aloituksesta, alkuohjauksesta sekä hoitomuutoksista. Hoidon eteneminen. Yleisimpiä osastolla hoidettavia veri- ja syöpäsairauksia ovat leukemia ja aivokasvaimet. Lisäksi osastolle tulevilla lapsilla ja nuorilla esiintyy kasvaimia muun muassa munuaisissa, imusolmukkeissa ja luustossa. Osastolla hoidetaan myös eri syistä johtuvia anemioita ja muita verisairauksia. Potilaat saapuvat osastolle päivystyksenä usein joko suoraan kotoa puhelinsoiton perusteella, lähetteellä perusterveydenhuollon yksiköistä tai keskussairaaloista. Osastojakson jälkeen potilas voi yleensä kotiutua joko suoraan tai keskussairaalan kautta. Suurin osa syöpään sairastuneista lapsista tulee etukäteen suunnitelluille hoito- ja tutkimusjaksoille. Diabetekseen sairastuneet lapset tulevat osastolle yleensä lasten päivystyspoliklinikan tai lastenosasto yhden kautta noin vuorokauden kuluttua alkuhoidon aloituksesta. Alkuohjaus kestää osastolla noin viikon. Myöhemmin diabeettista sairastavat lapset käyvät osastolla hoitomuotoa muutettaessa tai siirryttäessä insuliinipumppuhoitoon, tai lapsi voi tulla osastolle päivystyspotilaana. Tilat ja henkilökunta. Osastolla on 5 kahden hengen ja 4 yhden hengen huonetta. Yhteensä potilaspaikkoja on 12. Huoneet ovat valitettavasti pieniä, mutta uuden lastensairaalan myötä tilanteeseen on luvassa helpotusta. Lapsille on osastolla leikkihuone ja vanhemmille lepo- ja taukohuone, jossa on kahvinkeitto sekä ruoan säilytys- ja lämmitysmahdollisuudet. Lisäksi on vanhempien käyttöön tietokone. Lastenosasto kuudella työskentelee paljon syöpä- ja veritautien huippuammattilaisia, lääkäreitä, hoitajia ja lukuisa joukko erityistyöntekijöitä, muun muassa lastenohjaaja, fysioterapeutti, opettaja ja psykologi. Osaston yhteydessä toimii myös lasten lääketutkimuskeskus, jossa kehitetään uusia ja parempia hoitoja lasten syöpä- ja veritauteihin. Osallistu sinäkin lastenosasto 6:n tukemiseen. Apuasi tarvitaan. www.lahjoitalapsille.fi